Nyt on vuorossa yksi lavakauden päättäjäisten kautta aikaan nuorimmista esiintyjistä, eli vasta 13-vuotias iskelmä- ja tanssimusiikkiesittäjä Jyväskylästä. Hän on Eikka Eronen ja laulu on klassikko nimeltään Seilaan. Eikka Eronen, ole hyvä. Näin käy. Mä lupasin Eikalle, että mä tuun vaan tähän kertomaan, että mikä on Eikka. Eikka tarttuu tuonne Danison viimeiselle kiertueelle mukaan. Ja voin sanoa kyllä, että tämä kaveri omaa semmoista henkistä kapasiteettia ja taitoa. Tästä kuullaan vielä paljon. Ja niin kauan kuin se meistä riippuu, ja jos vaan kelpaa, niin annetaan kaikki tuki ja apu. Kiitoksia. Kiitos siitä. Kiitos.